syytä, miksi mä tykkään asua maalla. Sä voit pukeutua ihan miten vaan, jos sä lähdet esimerkiksi ulos. Mäkin tällä hetkellä kävelen isoissa kanalasaappaissa. Täällä ei kukaan näkemässä, niin ei tarvii niinku miettiä miltä näyttää. Täällä on yleensä tosi hiljasta. Kuunnelkaa nyt vaikka. Ei kuulu melkein mitään ääniä. Täällä on tosi puhdas ja raikas ilma. Ei tarvi huolehtia esimerkiksi mistään katupölystä. Täällä asuessani mä oon oppinut arvostaa tosi paljon luontoa ja kunnioittamaan sitä. Täällä on mahdollista elää niin sanotusti omavaraistaloudessa. Voi kalastaa, metsästää, meilläkin on kanoja, niin syödä omia kananmunia, viljellä viljaa pellossa, kasvattaa kasveja kasvimaalla. Mä rakastan niitä asua maalla. Kerro mitä mieltä sä oot maalla asumisesta. Ja ota mun tiliseurantaa, jos sua kiinnostaa nähdä lisää sisältöä maalaiselämästä tai muutenkin tämmöisestä vähän junttimeiningistä.